Hyvät katsojat, Helsingin kaupungin asemakaava näyttäytyy katsojalle viehättävyytensä, varsinkin täällä kauppatorilla, missä torimyyjien arkinen aherrus vertautuu tasavaltamme päämiehen tai naisen. Poikki. Mitäs? Mikä toinen on? Esko? Häh? Siis mikä helvetin lintu toi nyt on? No vittu lokki. No mutta mitä se tekee sun tuossa mikkipuomissa? Eikö se näytä siitä uskottavalta? Eikö se ole aito lokkihan se on, että... Vittu mä en saa mikkiä tarpeeksi lähde tämmöisessä tuhinassa ja pöhinässä, jos mä saan kunnolla. Nyt se ei sitä kukaan huomaa tuosta. Täällä me ollaan kauppatorilla, tässä lokkeja pyörii vaikka kuin paljon. Vittu. Joo, hyvin toimii, vai mitä Keinonen? Joo, Ei voida käyttää tuommoista kuvaa, saatana tuommoista täytetystä lokista. No vittu, tää menee taas tämmöiseksi. No mä menen yläkautta sitten, niin vittu se on ihan sama saatana. Niin. No eihän Pannaan siihen lokin ääni päälle. Ei, niin siis jos Kärnä näkee tämän matskun, niin ei tätä voi käyttää mitään. Vittu, tää on heti kousalla tää juttu. Nyt mua rupee vituttaa tosissaan. Mun mielestäni tässä on kyllä oma ideansa sinänsä, että... No voidaan vittu. Vittu mä teen tähän äänet saman tien, saatana. Eikö se saa... Joo, eikö toi on ihan hyvä? Älä paremmin toimi. Joo, se on... Kato klokki kun menee... Joo, mutta otetaan eri aikaan, että mä... Keinonen. Joo. Ota nyt kiitto. Helsingin kaupungin asemakaava. Ei me voida mitään käyttää. Et sä voi kato samaan aikaan huutaa sitä. Et sä voi kuvassa olla. Keinonen kulkee nyt suojaviivan yli. Tää menee komppis aivan päin vittua. Valkopalasit ei kestä tällaista hommaa. Tuo lokki on aivan liian valkoinen. Sä tiedät hyvin, että mitään valkoista ei voi ottaa kuvauksia. Vittu tässäkään kuvassa.